laatikoiden Kolje Oro ja Marika Ruohonen valmistautuu Draco ja Petri, Dante ja Cecilia. Oliko he molemmat vähän villeimmät? Se meni tosta, piti mennä alle. Sama. Sama? Niin muuten hermoillekin. Mä sanoin, että se jäljet oli tehty. Ja hajun jäljet. Niin, aina tekee hajun jäljet. Mutta alkuun oli vähän samanlainen kuin eilisessä treenissä. Silleen Tuomas epäilää kohti se vai?